Ohjelman aiheena on... Mä on niin pilvessä. Se pii. Rauha. Näin. Tää kuvastaa tämmöstä asiaa. Kun... Tää on taiteellista. Nyt minä haluan opettaa teille Rastafarin erikoisuuksia. Viina on pahasta. Postissa tulee tämmösiä opiskelijoiden vuokravälitystä, miten voitte nähdä. Ja heitin hyvän jutun. Pistetään se näin tämmöiselle pöydälle. Luonnosta heitte puskat tohtoriin. Pakuuttelut. Haitte kasveja näin. Minä olen tänään niitä käynyt hakemassa näin. Täällä on tämmösiä mielenkiintoisia kasveilla psykedeellis vaikutusta. Näin. Ne pistetään tänne väliin. Lehtiä saa. Hyvät aromit. Sitten se käärretään. Tuonne vähän käärretään näin. Käärretään vähän vinoon ja tuota päätä laitetaan näin. Te näette aidon jamakalainen sätkä from Finland. Hei poikki, hei poikki! Ei tällaista voi näyttää televisiossa! Ei todellakaan voi näyttää! Näytetään muuta! Lamppu! Jatkuu! Kävikö sinunkin saunallesi näin hassusti? Ei huolta! Ota sinäkin myrsky, tuho ja katastrofivakuutus ja päiväsi pelastuu. Jatkuu. Hei, herätys! Ja tervetuloa tänne sporttipalukan pariin. Minä olen Sakari Karvonen ja nyt me olemme täällä Kainalon urheiluhallissa tässä suihkuhuoneen vieressä odottelemassa, kun nyrkkeilijä legenda Sakari Koistinen saapuu tänne vastustajansa bulgarialaisen Koistinen! Mitä? Olisiko teillä ihan mahdollista antaa pieni pikainen raportti tässä välissä? Kuos vähän kiire tonne, mutta ehkä mä nyt vähän se aikaa ehdi. No niin, okei, ihan äkkiä vaan. Elikkä siis, mitä mieltä olette vastustajastanne bulgarialaista Sergei Shrabitsista? Kyllä hän sanoo, että se bulgarialainen olisi kova vastus, mutta kyllä mä voitan! No, mitä mieltä olette ottelun tasapikisyydestä? Mä siitä niin tiedä. Mä voitan! No, ihan tämmönen pikkonen juttu tän loppu vielä, että onko mielestänne sixpackit vielä kunnossa, niin kuin kuvainnollisesti sanoen? Ai helvetti, mulla on kaljat lämpimässä, tuli kiire! Herra Koistinen! Ei kerkeä! No, Sakari Karvonen opettelee raportin Kainalossa. Takaisin studioon, Eelo. Ja kiitos, Sakari. Seuraavaksi näette sarjassamme jotain sellaista, mitä ette ole vielä tähän mennessä nähneet. Tribuutti Monty Python. No niin. And now the Tweet Olympics. Ohjelman viimeisessä osassa käymme tutustumassa Asko Saaren kiropraktiikkoon. Se on parantumisen merkki. Hei Asko, olisiko sinulla aikaa? No joo, joo.
Niin, Asko Saari, te olette avanneet tänne oman kiropraktikkoasemanne. Miten teidän käyttämänne menetelmät eroavat normaaleista kiropraktikoiden menetelmistä? No, jos on selkäsärkyä, niin se mä yleensä, miten tässä niinku ammattislangilla sanotaan, lekalappamaatan paikalle, että se kyllä auttaa ihme hyvin. Jaa, no minkälaisia muita metodeja teillä on käytössä? Potilas valittaa niskasärystä, niin yleensä mä oon siinä vaiheessa käyttänyt tätä kirveen hamaraa. Pari kertaa tujotetaan niska tälle. Joo, kyllä se sitä paran. Niin ja toinen, tai siis kolmas juttu, mitä mä en käytä, niin on toi. Jos on vaikkapa, mä tämmöstä, mitenkä sitä sanotaan, vähän, no, ylipintaisuutta, sanotaanko tämmöstä, no, tajuut varmaan siinä tapauksessa. Ylimääräiset pinnat vedetään pois tämmöisellä, mitä ammatisesti sanotaan, sirpillä. No niin. No, Asko, normaalit kiropraktikathan käyttävät hoidossaan vain käsiään. Eikö nämä teidän menetelmänne ovat hieman sadistisia? Mitä sadistisia on? Kyllä jos asiakas tykkää, niin vaikka, no, mä pyöritys tää kuulisi. Mutta kuitenkin, tää on kivaa. Vaan mitä, asiakas? Joo. Timo Keppi kiittää ja ammatin sankarit sarja jää talvitauolle. Kiitoksia ja hyvää illan jatkoa.